No niin, elikkä morjesta kaikille Kumiankka-kanavien katsojille. Elikkä mi on Juuso, tai Herbalisti. Juuso, Herbalisti. Niin, joka tapauksessa tällä hetkellä on oikeastaan ainut kunnolla aktiivinen Kumiankka-kanavien jäsen. Kaikilla on paljon kaikkea tekemistä ja tehtävää nyt tällä hetkellä. Nikolla on omat valokuvausjutut ja videokuvausjutut ja bändijutut ja Paulilla on omat musiikkijutut ja koulu ja tälleen tässä. Kaikilla on hirveä kiire, mullakin on kiire koko ajan. Mutta nyt on sit päässyt käymään pikkuhiljaa silleen, että mä oon niinku käytännössä ainut tällä hetkellä, joka varsinaisesti hoitaa Kumiankka-kanavien juttuja. Ja varmaan ymmärrätte, että 3 kanavan ylläpitäminen ei ole yksin hirveän helppoa. Me jutteltiin porukassa Kumiankka-kanavista tultiin siihen tulokseen, että laitetaan nyt Kumiankka-kanavat jäihin. Eli tästä päivästä eteenpäin Kumiankka Films, Kumiankka Games ja Kumiankka Plus kanavat on jäädytetty. Eli siis erittäin pitkällä tauolla. Ei osata sanoa, että milloin palataan tauolta vai palataanko ollenkaan. Tosiaan niin kuin sanoin, niin kääntynyt aika paljon meikäläisen taakaksi, eli koko kanavan hoito. Mitäs nyt sitten? No, mä päätin tehdä oman kanavan vihdoinkin. Nyt mä sen tein, eli tuossa herpailua, uusi kanava meikäläiseltä. Ihan oma kanava. Sinne tulee pelivideoita, sinne tulee niitä vlogeja ja sinne saattaa tulla sketsejä, sinne tulee ihan siis mitä vaan niinku mieleen juolahtaa, mitä haluan itse tehdä. Sillä mä todellakin tykkään editoida tosi paljon ja mä tykkään luoda videoita ja tehdä videoita, siis ihan mahtavaa. Mutta vaikea olla yksin 3 ihmisen ryhmää. Menkää sinne ehdottomasti tuosta. Kannattaa mennä tilaamaan, jos tykkää. Kannattaa katsoa, siellä on ensimmäinen video jo tällä hetkellä pystyssä. Siellä on ensimmäinen vlogivideo ja sinne on tulossa myöhemmin vielä pelivideota. Ja mä aion pitää sen tosi aktiivisena sen kanavan, sinne kannattaa ehdottomasti mennä, jos meikäläisen materiaali kiinnostaa. Ja ei tietenkään sovi unohtaa, että Rakhavanilla, eli Paulilla, eli Paulderakilla on oma kanava, eli Paulderak. Sinne tulee musiikkia, mitä Pauli tekee. Tosi loistavaa musiikkia. Kannattaa sekin käydä katsomassa. Se ei ole mikään uusi kanava, se on ollut aikaisemminkin jo. Ja sitten tuolla alhaalla on vielä linkki Nikon Facebookiin. Semmonen Niko Extremegraphy. Toivottavasti mä en sanonut ihan väärin sitä, mutta semmonen valokuva Facebook-sivu. Uskomattomia kuvia, kannattaa käydä katsomassa niitäkin. Nyt lähtää sitten käytännössä heittämään vähän soolona niin sanotusti kaikki. Mutta Kumiankka ei ole mihinkään kuollut täällä. Se on vielä elossa iloisesti, mutta nyt kumminkin tauolla. Mut joo, tosiaan hieno matka on ollut tähän mennessä teidän kanssa. Toivottavasti se jatkuu joskus, mutta nyt se jatkuu ainakin meikäläisen osalla tuolla mun uudella kanavalla. Menkää sinne, jättäkää kommenttia, toivottavasti ymmärrätte. Kiitti. Olette mahtavia.